terve! Ollaan tullut tänne Pyhähäkin kansallispuistoon aurinkoisena maanantai-päivänä. Tarkoitus olisi viettää yksi yö Kotajärvellä. Ollaan siis täällä. Olisi tarkoitus kävellä Kotajärvelle, jättää kamat sinne. Käydä kattoo Poika-ahoa. Siellä on kuman lampaita. Niitä saa rapsutella. Sitten tulla takas Kotajärvelle, yöpyä siinä ja sitten huomenna lähtee aikaisin pois. Tää on siis ihan tämmönen pikkureissu. Tuossa on toi Tulijärven polku, ja me vedettiin viime vuonna. Harmi, että Pyhähäkin kansallispuisto on niin pieni, 13 neliökilometriä. Ei oo iso alue. Mut se on kiva, että täällä on ikimetsää, vanhoja isoja puita, tosi makeita keloja. Ja Kotajärvi on kyllä, siellä olisi tarkoitus uida, jos vaan sää sallii. Mut me lähdetään nyt Kotajärvelle 1,8 kilsaa Riihinevan polkua pitkin. Joo, eli keli ei näytä olevan meidän puolella ainakaan, paitsi toistaiseksi. Tuossa on tosi musta pilvi. Tänne luvattiin sadetta ja illaksi ukkosta. Ollaan siis käyty Kolilla, Petkeljärvellä ja Tiilikan kansallispuistoissa, niin siellä keli on ollut kyllä meidän puolella, vaikka sääennusteet eivät ole. Katsotaan miten käy. Pyhähäki is best known for its ancient forests, but half of the total area of the national park consists of marshes. Niin marsh oli se, mitä mä hain äsken. Typically of higher watersides are areas most of the national park's bogs are nutrient poor mine mires and open bogs. Riihineva bog exemplifies the characteristic features of such marshland habitats. Tiilikkajärveen verrattuna täällä on vain murto-osa Tupasvillasta. Hyvä. Mikäs lakka oli? Cloudberry. Viime kerralla kun oltiin täällä eli 2014. Nähtiin pari joutsenta ja varmaan seurattiin sitä paria ympäriinsä, kun mentiin sitä Tulijärven reittiin. Ne oli aina siellä seuraavalla järvellä. En tiedä oliko sama pari, mutta näytti. Tuntui siltä. Ja sitten siihen tuli kolmas joutsen ja sitten alkoi hirveä tappelu siitä naarasta. Jahtas sen sinne rannalle asti se toinen. Ilta myöhään ne siellä Kotajärvellä veti sitä showta. Se oli ihan mielenkiintoista. Minnalla on hyviä kuvia. Käykää katso. Mikäs se oli? tuulentytär.galleria.fi. Tuossa. Ja nyt parit vesitipakit tulee taivaalta. Sitten aurinko paistaa ja vettä sataa. Nyt se kattoo sua. Aika söpöjä noi konnet. Harmi ettei mitään makromoodia tässä. Seurataan nyt noita oranssia täpliä. Tuossa menee pari muutakin rengasreittiä ja sitten valkoiset täplät merkkaa ton Tulijärven reitin, joka on noin 17 kilometriä pitkä rengasreitti. Tulijärvellä on aika iso ja muhkea laavu, jos muistat. Se oli siinä se osuus ja nyt takaisin metsään. Tää on nyt vähän synkähkö. Synkähkö ja tiheä, paitsi sit kun paistaa aurinko, sit se on vaan tiheä. Tää
Tää on ihan siis käsittämätön, miten upeita puita ja mikä hiljaisuus täällä on. Paitsi nyt tietysti me kaksi, kun hölötetään täällä koko ajan, mutta silti. Joo, tää on sitten täynnä suopuurisoa taas tää. Niin on. Tihenee. Saatiin taas aika hieno keli. Vaikka piti ukkostaa ja sataa vettä. Tai no vähintäänkin piti sataa vettä. Niin täällä nyt sitten on aikamoinen helle. Kyllä se saattaa olla, että pitää käydä uimassa. Saavuimme pikkuhiljaa Kotajärvelle. Täällä on keittokatos ja uimalaituri ja kaikki puitteet. Viimeksi oli jopa kahvipannu. Lähdettiin kävelemään tänne suon yli. Pieni mäen ylitys ja tossa meni se puro. Koukattiin sitten tänne. Olisikohan se yksi polku mennyt tosta vaan suoraan. Varmaan joku vanhempi polku. Nyt ollaan Kotajärvellä. Tässä olisi Kotajärvi. Tosi hieno paikka. Laituri on vähän uponnut. Sitten viime näkemä. Vissiin näin poikasen. Viimeisen oli kyllä vissiin kyhmyjoutsenia, mitkä täällä rellisti. No niin, sitten seuraava haaste on löytää riippumatoille paikka. Ennen kuin tulee sen. Jos tulee sen. Tulee. Mut varmaan toipuu. Ja toi on kyllä aika pieni. Sitten loppujen lopuksi. Mut sä et kyllä paljon paina. Eli tossa on nyt ainakin yksi paikka. No tossa noin. Toi, missä on toi? Joo. Puukaato. Tää olisi vähän tämmönen telttapaikka kyllä. Mennään pystyttää riippumatot ja pressut mahdollisimman nopeasti. Joo. Asappi. Tossa olisi Minnan tarppi. Varmasti pysyy maassa kiinni parilla puukolapilla. Tässä olisi tämmönen iso hyttysverkko valmiina. Dream hammock. Kyllä. Ja pinkki tai punainen tai mikä nyt onkaan. Puunhalaajat. Ettei vahingoiteta puuta. Tää on tosi kiva matskuu. Tosi oudon tuntusta ja ultra kevyttä kyllä. Ja oli sille vähän hintaakin. Joo. Vielä sais ovet kiinni. Nää on siis tosi kätsät, jos ei halua käyttää näitä ovia. Ne menee siis ihan vaan ristikkäin ja sit siitä tulee täysin tuulenpitävä. Tai semmonen kupoli melkein. Täällä on mun. Mä tykkään ilmavirtauksesta, joten tämmönen terassimoodi. Heitin vähän kamaa sinne, ettei lähde tuulen mukana sitten. Tääkin on Dream hammock, jee. Missä se logo on? Dream hammock tämäkin. Ja mulla on vielä käytössä toi Hillebergin tarppi. Koska
tarppi, minkä mä tilasin ihan riippumattoa varten, niin kesti kuukausi ennen kuin se pääsi sieltä osavaltiosta, missä se tilattiin. USPS hukkas sen. Sitten yhtäkkiä se lähti taas liikkeelle ja löytyi Turkista ja nykyään se on Suomessa jossain, en ole ihan varma. Tää on just se pahi, kun sä tulet sen kameran kanssa. Hyvin se menee. No. Tää olisi jopa 3 osaa. Ei se ukkonen sit tullutkaan. Hyvin pienellä vaivalla saatiin paljon puita ja pieneksi. Nopeasti. Sen takia mä tykkään kantaa omaa kirvestä. Tämmönen näkymä. Ihan törkeen makea. Vaan tää tarppi pysyisi tässä. Eiköhän? Tää on aika makeeta. Se on vieläkin vähän löysä. Eli Minna kantaa nyt meidän päiväreppua. Ja kävellään tässä Poikaahon torppaa kohti. Koska siellä on kuulemma lampaita ja niitä pitää rapsuta. Luin lisää siitä aiheesta, miten vaeltaa märissä kengissä. Vaikka mulla ei ole mitään Gore-Tex-kalvoa näissä kengissä, niin pitäisi olla jotain muuta matskua kuin nahkaa. Koska nahka ei kuivu hirveän nopeasti. Ja sit mun pitäisi olla leiriä varten vedenpitävät sukat. Pitäisi olla joku jalkarasva, mikä auttaa siihen kosteisiin jalkoihin. Et mulla ei mitään vedenpitäviä sukkia ole, mutta merinosukat kyllä löytyy. Oho. Toinen pitkos, tai niinku toisella askeleella joustaa ja toisella pistää vastaan. Niin, eli tää kokeilu nyt jatkuu vielä näissä varusteissa. Minnalla on taas vähän erilainen taktiikka. Hyvin klassinen. Löytyy Gore-Tex-kenkää, sadehousua, sadetakkia, ringansuojus. Mutta se näyttää toimivan edelleen. Kyllä, toimii äärimmäisen hyvin. Kengät ovat vähän kosteat, mutta eivät mene läpi. Toimii. Tultiin kilsa. Vielä toinen samanlainen, vähän pidempi. Sitten ollaan Poikaaholla. Joo. No niin, sinisiä reittejä ja sinistä ja valkoista kuitenkin. Elikkä nyt alkaa taas tuntua sukat vähän märiltä. Kengätkin on jo pikkuhiljaa kastunut. Kokeilu jatkuu. Lampaita laitumella.
Ei näy lampaita. Ei näy lampaita eikä ihmisiä. Joku auto tuo kyllä. Hän oli tää. Semmosia elukoita. Oi, oottepa söpöjä. Villapalloja. Sen pää on vähän syöty. Mm. Just. Pahas. No. Täällä on noita polttiaisia. Joo, oikein. No niin. Kyllä teillä on kuule omat eväät sillä puolella aitaa paremmat kuin meillä täällä. Just. Kaikki haluaa tulla tänne. Eikö tää- Ruoho on aina vihreämpää aidon toisella puolella. Mm. Aika hassuja. Mm. Mikä tuo valkoinen metikkä? Onko se syöty? Ei se. No aika hassuja oli. On tosi hassuja otuksia. Eikä me. Me lähdetään tästä pikkuhiljaa takaspäin. Kotajärven pitkin. Nyt lähdettiin täältä Poika-ahon torpalta takaisin kohti Kotajärveä. Jari otti rinkan. Minä saan kulkea vapaasti täällä metsikössä nyt katsellen ja kuvaillen. Täällä on tosiaan tää lammaslaidun, joka kiertää koko tämän Poika-ahon alueen. Ja tässä on sitten tehty tämmönen kulkijoille, että pääsee helposti yli. Eli tämmönen vähän pelottavan näköinen hökötys, joka kuitenkin toimii. Tässä kuljetaan tänne viereiselle suolle, joka onkin heti sitten niin kuin aivan täysin erilainen kuin toi Poika-ahon torpan maisemat. Eli täällä on tosiaan heti huomattavasti enemmän kosteutta ja suopursuja ja tupasvillaa. Ja suon jälkeen saavuttiinkin sitten tämmöiseen sankkaan ja hienoon vanhaan metsään. Seurataan tällä hetkellä noita valkoisia täpliä lähinnä, eli tätä Tulijärven reittiä. Siihen saakka, kunnes tulee tommonen punaiset reittimerkinnät sitten taas esille. Tää on kyllä niin hienon näköistä tää metsä täällä, että ei vaan voi mitään sillä. Hirven. Siinä on hirven jätökset. Joutuu vähän jalkoihinsa katsomaan, kun täällä kulkee, ettei vaan tipaha, kun mennään alaspäin. On satanut, niin nämä on aika liukkaat ja ainakin minun kengät on aika liukkaan oloset tällä hetkellä. Siinäpä on iso muurahaiskeko. Valtava. No niin, nyt ollaan taas tässä. Tultiin äsken toi pätkä. Sitten se tonne takas Kotajärvelle. Ikimetsän läpi.
siinä se Kotajärvi taas näkyy. Aivan käsittämätöntä, kuinka peilisyyni tää ilta on. Tosin, kun katsoo vähän ympärilleen, niin alkaa näkee, että sieltä on ukkoskuuro tulossa. Nuijapäitä. Paljon nuijapäitä. Tulevia sammakoita. Tässä nyt mietitään ja pohditaan, että pitäisikö käydä uimassa ennen ruokailua. Meillä on tulikin jo valmiina tuonne. Meillä olisi tämmönen ylösalaisin tuli meneillään. Märkää puuta. Silti lähti. Ei asu. Rauhoitu. En mä usko, että se kovin syvää. Tässä on muuten ihan hiekkapohja. Ai jaa. Mä luulen, että se on syvempää. Minäkin. Tää on ehkä vähän liukas toi. Kylmää. Tää on tosi kylmä. Vaikka sen pitäisi olla lämmintä. Wow! Se oli raikastavaa ja nyt toi ukkonen kuului äsken niin läheltä, että toi lamme Kotajärvelle laskeutunut laulujoutsenkin pelästyi. Mä näin sen täältä asti. Kuumottavaa. Ja tosta näkee, että alkoi tuulla pikkusen. Oli kyllä just oikea aika käydä uimassa. Täällä on ihan eri skenaario kuin äsken. Tuolla on laulujoutsen. En tiedä mitä se aikoo. Semmoinen hyvin paha enteilevä pieni tuulenvire. Tulee suoraan tuolta. Tummat on pilvet ja ukkonen jylisee tosi lähellä. Tosin outoa, että tuolla yksi lintu tuolla laulaa visertää ihan rauhassa. Joo, eli tämmönen näkymä mulla on. Ui! Näkyy salama. Ja Kohta kiehuu. kohta kiehuu jo. Miksi me keitettiin vettä? Kahvia. Naks. Tää auki. Noin, siellä on kahvia. Siellä on jauhettua. Sitten tää levitetään täältä auki. Kaadetaan vesi sisään. Odotellaan muutama minuutti. 2-6 minuuttia, riippuen siitä minkälaista kahvia haluaa. Me halutaan yleensä hirveän vahvaa, joten me pidetään 6-7 minuuttia. Ja kahvi on hyvää. Ja sitten yksi asia, mitä ilmeisesti ei tiedetä näistä spreekeittimistä. Onnistuu varmaan Trangiallakin kyllä. No nyt se on kiehunut. Ja nyt se voi puhaltaa sammuksi. Ja sit kun se on viilentynyt. Ja sen voi kaataa takas tänne sen käyttämättömän nesteen. Mikä on hyvin polttoainetehokasta. No niin, nyt se
Varkon spraykeitin on vähän jäähtynyt. Katsotaan miten tää tapahtuu. Siellä on aika paljon nestettä. Niin samahan voi tehdä trangian polttimella, mutta sitä ei saa puhaltaa, se pitää peittää sillä kannella. Periaatteessa ollaan ihan vaan istuttu iltaa tässä nyt jonkun aikaa. Mitähän se kello on? Kello on 11. Tehtiin vähän pieniä puita, pienempiä ja kiehisiä ja klapeja. Ollaan tässä nyt molemmat riippumatoissamme ja asiat on ihan mukavasti. Ötökät on ulkopuolella. Yhteysverkko tekee tehtävänsä. Joo, hyvää yötä tähän aamulla. Taas yksi hämökkiyö takana. Tuli nukuttua ihan hyvin. Mitäs Minna sanoo? Hyvä. Hyvä. Aikamoiset värit. Punaista, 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 punaista. Sisällä on kivasti tilaa, kun sinne menee sisälle. Joo, aamupala takana. Kohta lähdetään sitten kävelemään takaisin parkkipaikalle. Toista reittiä, tämän mukaan 4,8 kilometriä. Vähän noista tihkusadetta tulee, mutta aurinko paistaa samaan aikaan. Teltan sijaan meillä on riippumatot. Perusriippumatto, ei ole mitään erikoista. Tää kangas, tää Hyper D 1,6, niin on kyllä tosi pehmeä ja kivan tuntunen. Aika kauan siinä kesti saada se sieltä Randilta, mutta käsin tehty ei voi voittaa, että siis ihan täydellinen. Sitten olisi puunhalaajat. Puunhalaajat, ettei puuta satu. Pelkät narut ei riitä. Ainakaan jos haluaa, ettei viranomaiset ala yhtäkkiä rajoittamaan riippumattoilua Suomen kansallispuistossa. Ja sit mulla on edellisestä hämökistä jäänyt yli kämmökin hyttysverkko. Mikä on siitä kiva, että se oikeesti Se toimii. se toimii ja se suojaa 360 ympäriltäänsä, niin että voi säätää alavilttiä ja kaikkea mahdollista. Tänne mahtuu mun 40-asteinen setti Hammergearin vilttejä. Minnalla on joku makuupussi. Joo. Rab Neutrino 400 2V. Tosi hyvä. Ihana. Siis mä oon niin rakastunut tohon pussiin, se on aivan ihana. Ja pinkki. Ihanan pinkki. Ja täällä on Hammergearin 20-asteinen alaviltti. Kyllä. Hämökkiä varten. Se on hyvin punainen. Ja toimii. Vähän overkill tämmöisiin asteisiin, mutta Ei ole. ehkä naisille se on just tarpeeksi lämmin. Se on mulle just hyvä. Minnan riippumatto on tän värinen, tietenkin. Cinch buckles, niin ne on kiristyssolki. Eikö se ole aika hyvä suomennos? Hei, tuus näyttää miten tää toimii. Tää systeemi. Jari on puu. Jari on puu. Jos mä oon nyt se puu. Tolleen noin yksinkertaisesti. Ei tarvitse ton enempää tehdä. Mm-hmm. Sitten sen jälkeen otetaan täältä toinen pää ja hämökki. Ja ensin alta. Tää on tämmönen välikappale, niin täältä alta. Ja sen jälkeen pistetään tonne päälle. Näin. Mm-hmm. Sitten sitä voi kiristää. Jos mä oon nyt se puu kireempänä. Niin tämä muuten kestää. Saa säätää helposti tätä kulmaa ja kireyttä ja muuta. Että kyllä se ainakin mulla toimii tosi hyvin. Joo, kyllä mullakin. Ja sitten tosiaan kun sen ottaa pois, niin se pitää vähän
tälle eri kulmassa pitää kiinni tosta vähän. Sitten se antaa periksi helposti. Ehkä tän Abisko Fleece hupparin parhaimpia puolia on se, että se suojaa hyttyseltä niin hyvin. Tää Hilleberg-tarppi on ihan kiva. Vaikka se onkin vähän oudonmuotoinen riippumattoa varten. Teltan kanssa me tätä käytetään, että se pysyy kuivana. Ei tarvitse pakata märkää telttaa. Ja kyllähän tää nyt toimii. Toivottavasti se mun varsinainen riippumattotarppi tulisi mahdollisimman nopeasti. Siinä on 4 kiinnityskohtaa. Tai siis noita kulmia. Sitten se on pienempi, vähän pienempi. Aggressiivisemmin leikatut sivut. Ja kevyempi, huomattavasti kevyempi. Hilleberg painaa joku 700 grammaa. Sen pitäisi painaa, mitähän se on, 400 tai 500 grammaa. Lähinnä mä halusin sen takia, että se on nopeampi pystyttää. Vähän, ja sitten se pakkautuu pienempään tilaan. Tää on ihan kiva tässä Hillebergissä. Tässä on tää oma taas pussi siis. Sinne kun vaan tunkee, niin sinne se menee. Märkänäkin. Ja sit kun tää on vähän vahvempaa ja painavampaa kangasta, niin ei tarvitse olla hirveän varovainen. Sitten tää Hillebergin naru on tosi kiva myös. Jotenkin tykkään sitä, se on semmonen lievästi heijastava. Niin sen näkee sitten yöllä pimeässä. Ja kestävää, kivan tuntusta. Ollakseen 3 millistä narua. Aika jämäkkää. Ostin sitä erikseenkin siihen mun tulevaan tarppiin. Jotkut narut siinä vissiin tulee, mutta ne vissiin vähän pidemmät, mitä nyt tulee mukaan. Se oli siinä. Sen sieltä käytäisiin täältä takas parkkipaikalle, niin päättiinkin lähteä vähän taaksepäin ja sitten tehdään Mastomäen polkua pitkin. Ja sitten sitä kautta nähdään uusi iso puu ja takaisin kotiin. Siinä on seuraavalle kävijälle hyvät materiaalit tulen aloitukselle. Siinä oli niin hyvä paikka olla, ettei meinannut raaskia lähteä. Tapajärvi on aivan ihana. Mä nautiskelen siellä kyllä aina ja kyllä täytyy sanoa, että nautiskelin. Nythän me mennään sitten parkkipaikalle päin, mutta ajateltiin tehdä se Mastomäen polku, mikä nyt mitä me ei olla vielä tällä alueella tehty. Me käydään katsomassa se nyt sitten seuraavaksi. Nämä pitkokset on vähän huonossa kunnossa, niin tehdään tämmönen vähän välimatka, että aina 1 pitkospuu välissä. No nyt meillä on kyllä melkein jo 2, mutta ei se parempi se on kuin astua samalle pitkokselle. Välillä on ihan kokonaan irti.
kannattaa olla kuin vähän varovainen, niin ei haittaa. Tuossa on kyllä suu ja nenä. Silmä ja iso nenä. Iso puu 1,5. Niin, eikö tässä on nyt se vanha iso puu? Eiku uusi iso puu? The new big tree. Infopisteelle ja parkkipaikalle ei ole enää montaa 100 metriä. Pyhähäkki on ollut taas kyllä todella kiva ja mielenkiintoinen ja kaunis. Ja joutsenia täällä kyllä näkee aina. Aina kun me ollaan käyty, niin ne on tottunut siihen, että täällä vierailijat ei ole vaarallisia olentoja. Tää loppumetri on vähän tämmöstä nousua. Mikään muu ei ole ärsyttänyt tällä lomalla ja reissulla ja vaelluksilla kuin se, että hyttyset on ollut röyhkeitä. On sikäli kivat, kun täältä tulee vaikka sitä Tulijärven reittiä pitkin. Niin tossa on toi kaivo, mistä sais vähän vettä. Tää on vähän erilainen. Ai nimi, mistä? Kommentit. Palokärkiä ei näkyy. Poikaahon kaivosta saa myös tosi hyvää vettä. Joo. Todella hyvä. Ei siis niinku maistu mikään ylimääräinen siinä siis aivan. Ja sama homma tossa on aivan mieletön. Ja kylmä. Niin joo, se Kotajärven laituri. Se olisi ehkä asiallista korjata. Ja tuolla on tuo jötökkä, mikä me nähtiin. Lehti. Ei, mennä katsomaan. Lahokapon. Mikä? Laho. Lahokaho. Lahokapon. Kapon. Viimeisiä elinalueita eteläisessä Suomessa ovat Pyhähäkin vanhat männiköt. Eiköhän tää ollut tässä. Kiitos seurasta taas kerran. Nähdään ensi kerralla. Kiitos seurasta. Moi moi.